Joo. Eli kerro se, mitä varten sä valitsit ton. Onneksi olkoon nyt leijahiihto.finkin puolesta, että olet voittanut tämän Kiteski-kilpailun. Kerro nyt meille kaikille uteliaille, että miten kilpailu sujui. Kilpailu sujui hyvin ja iso kiitos järjestäjille, joilla oli rohkeutta järjestää kisa, B rohkeutta laittaa silti huonoista olosuhteista kisa pystyyn ja kisa oli hyvä, tasamukainen ja tyypillistä Lahteen eli 10. Kiitos. Kummalta puolelta kiersit saaren? Vasemmalta. Joo. Entä nämä muut kilpailijat, oliko kuinka tasaväkinen kilpailu? No sanotaan näin, että en siinä vaiheessa enää seurannut heitä, kun riitti, että olin edessä ja karkuvaa. Kysyisin vielä sitä juttua, että mitä varten valitsit ton alemman reitin, koska se on kiinnostavaa. Kun mä huomasin sen, että tuolla menee semmonen iso kaistale, kiitos sinun, me puhuttiin ennen starttia siitä, että siellä oli semmonen hyvä iso vesi, kuten näkyy vähän vaatteista. Alue, joka luistaa hyvin. Se oli pelkkää vettä, mutta meni kovaa. Eli yritin välttää niitä lumialueita ja se oli niin tukkosta. Ja se oli minun, miksi mä pääsin avotuulella karkuun, kun mä tähtäsin koko ajan semmoiseen jääalueeseen. Miten hyvin tuulta riitti koko ajan? Tuuli oli täydellinen, kun oli jäätä, mutta sitten kun oli sohjoa, niin oli vähän alitehoinen. 19, eli se oli aika vähän, veikkaan 2 metriä heikoimmillaan. Joo. Voisitko jotain tästä leijasta sanoa vielä, koska se on kiinnostava tietää. Siis, tänä vuonna on maailmanmestaruuksissa niin 5 mitalia tuli 19. Eli se on tällä hetkellä kevyen tuulen leijoista se numero 1. Ainakin toistaiseksi. Kerrotko vielä, mikä tää leija on? Se on 19 Deluxe Fly Surfer. Joo. Kiitoksia haastattelusta.